Levitä! Tukka kastu! Tän sen jalan tänne pitu vettä. Mitä vittu? Oman nurtan. Kontil killiä! Teppo! Neksu hengis vielä. Ummikko softa. Tuolta jostain! Me nää sen värkätin. Se on siellä. Avaat kello 13 siinä. Kypärä näkyy siellä. Just siellä. Tuolla on vaan puukasalle joku, niin siitä tuhoamaan niitä. Vittuja housukin. Me pesaa Jaakko. Miten se ei osunut minun? Tuolla on vaikka kuinka jätki. Takaa! Mitä vittuu? Vittu. Oh, se on tyy. Jääpä siellä. No. Pakko vittu. Näkyy koko ajan se äijä tossa. Eikö teillä riitä kanta? Ei mulle ei riitä, mulla on puu ihan vitusta vaan. Vastu. Vittu ei oo paljoski. Ei toikaan kannu. No ei niin. Vittu. Eikö vittu tuoma? Hei. Hei, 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 kaveri nousee koko ajan ja ampuu sieltä. Jaakko, herrei. Joo, kun ei ne ammu koikutakaan. Se ampuu tonne rannas olevia kavereita. Se nousee, kummasta ajan? Tästä. Vasen laita. Tippu! Ja toinen vielä. On jo, toi ei ollut sama jätti. Joo. Ei saa. Sano raalas, kun tulee viime. Tippu se Joonas taas. Mä oon joskus pitänyt. Aa, sori! Vielä vaan käytä pistoolin. Se varmaan pääsi. Tuossa metäpuolella sen verran. Tuo, joo. Paska, mikä paska? Kiinteällä hopilla toukoo. Ai tolta näyttää keuhkot, kun ne sylkee pihalle. Ja heti oikean puolella. Mitä tappi huuti? Olla siellä
Rupi. Nyt on sit yhden. Hei, me pinkas tohon tolle puusuojalle. Tälle se ekalle? Niin. Okay. Tai siis tuo... Kaku menee. Tuolla kau... Tuo... Joo, okei. Okay. Saas kerta laita. Hei. Tosta. Joo, hyvä. Meemmo suojaa. Joo. 15 metriä. Tuo puusuojalle. Okei. Okay. 15 metriä. Noniin. Hep. Tampu. Onks se puukasalla? No niin, oikein puoli lähtee etenemään sieltä. Seitsä. Kanto ja puu haltuu. Onko se niksu meidän messis? Ei näy niksu. On siinä meidän urheilija, saatana. Ei tätä sotaa, pojat, tällä tavalla voiteta. Mitä? Oh. No miten? Siitä mennään romupiha yli, että heilahtaa. No sitten ei mennä. Miten näy kyllä enempää? On jossain! Jossain siellä ei! Tuolla. Täältä! Mitä vittu kumpaa? Huvi kumpaa. Miika! Kairaa! Tuohon notkelmaan päin. Ei näy kyllä enempää. On jossain. Jossain siellä ei! Tuolla. Tuossa. Tuolla. Kato, ei syötä. No niin, hyvä. Ei vittu tiilipaska! En miekään, mut siitä ampu. Kuusella! Toi kuusi! Otti irti! Miss? Joo, tuolla oikein. Tossa on joku. Tippu!
Vittu!